Hei, minä olen Mikko Tenhonen ja tällä videolla mä ajattelin hieman puhua tästä Windows 11. Eli tämä Windows 11 on tämä Microsoftin uusin käyttöjärjestelmä. Ja tuo Windows 10 tukihan lakkaa 2025, eli 4 vuoden päästä. Ja tätä käyttöjärjestelmää sitten kaikkien pitäisi alkaa käyttää sen jälkeen, muuten se tuki loppuu siitä vanhemmasta. Jos vähän käydään läpi, niin nämä on nyt nämä perusasetukset. Eli tämä Windows-näppäinpalkki on tullut tähän keskelle. Toki sen saa siirrettyä tuonne vasempaan laitaan, mutta tämmöiseksi ne on varmaan joku kosketusnäyttösysteemin takia ajatellut, että se on fiksumpaa olla tälleen. Mutta täältähän sen sitten saa tietenkin tolleen perinteiseen konesysteemiin laitettua tänne vasempaan reunaan. Jos se tässä keskellä on, niin aina kun tulee lisää näitä ohjelmia auki, niin se vaan työntää ja työntää eri kohtaan ja sitä Windows-näppäitä pitää sitten aina hakea jostain. Mutta niin kuin huomaa, että tämä ulkoasu on aika paljon muuttunut. Ja tämmöistä pyöreyttä on haettu lähes kaikkea. Tai jotain tämmöistä modernia systeemiä. Ja ihan kivaltahan tämä toki näyttää. Että tämmöisiä hienoja juttuja ne on osannut kyllä laittaa tähän, mutta tietenkin ihan suurimpia näitä päivityksiä olisi voinut lisätä tuohon Windows 10. Esimerkiksi tämä suurenna näitä tehtäviä auki tai kuinka näitä niinku sovelluksia voidaan siirtää. Että ne olisi voinut ehkä tämän niinku myös laittaa ihan siihen Windows 10 tämän päivityksen. Tällähän saa nyt niin kuin näitä laskimia tai verkkoselaimia omaa haluamaan tyyliin auki. Ja esimerkiksi jos nyt sen Wordin aukaisee, niin ja sulla on joku selainjuttu auki, niin sitä on sitten helppo niin kuin aukoa näitä juttuja ja vaikka sitten selailla uutisia samalla. Että tämä on niin kuin helpotettu paljon kätevämmäksi, että niitä ei tarvitse ihmetellä, että sun ei tarvitse enää itse opetella, että kuinka näitä tai sovitella näitä Windowsin ohjelmia auki tähän systeemiin. Ehkä tämä on niinku ainoa hyvä puoli tässä Windows 11, että näitä sovelluksia oikeasti saa järkevästi auki. Tokihan sitten on tämä työpöytäsysteemi, että tämän saa sitten tän esimerkiksi tämän kakkospöydän, niin tännehän voi nyt sitten taas aukoa vaikka jotain työsivuja tai jotain. Ja ne on sitten tässä työpöydässä tälleen kätevästi sitten piilossa. Mutta no, tämä on ehkä se kaikkein kätevin. Mennään nyt vähän tätä Windows-näppäintä, tätä aloitusjuttua läpi. Eli täältä se sitten näyttää, että kaikki ne laatat ja toiminnalliset ominaisuudet, niin ne on suoraan sanottuna heitetty romukoppaa. En kyllä tiedä miksi. Miksi ne päätti tehdä tällaisen ratkaisun? Tämä on aika tyhmä ja outo ratkaisu. Toki näitä sovelluksiahan voi ihan vapaasti siirrellä, ihan miten lystää. Mutta niin kuin huomaa, että näitä tiettyjä sovelluksia ei sitten työpöydällekään saa sitten siirrettyä. Että kuka näitä oikein keksii? Sovelluksen poistamistahan on toki helpotettu, että nämä saa helposti poistettua tai irrotettua tästä sovellus- tai tästä aloitusvalikosta. Sitten kaikki ne Windows 10 tietokonesovellukset, niin ne on sitten täällä piilossa, että ne saa sitten toki tänne työpöydällekin laitettua, mutta en tiedä, niin kuin, miksi ne piti niin kuin, tänne tämmöiseen listaan hävityttää, että täältä ne sitten pitää etsiä, jos miettii, että jos on vaikka 10 tai 30 eri sovellusta, niin sitten niitä pitää vaan hakea niitä ohjelmia, mitä on. Tokihan tämä nopeasti löytää ne, se on kätevä puoli. Mutta ne olisi voinut olla tälleen kuvannollisesti niin kuin helposti saatavilla. Tämä niin kuin vaatii sitten hirveästi työtä, että ihmiset opettelee laittamaan nämä halutut sovellukset tänne näkyviin. No se siitä aloitushommasta. Sitten tietenkin tämä Windows-hakupalkki on tänne laitettu. Tälleen yksinkertaistetusti, ja täältähän sitten se löytää koneelta kaikki nämä asiakirjat ja sovellukset hakemalla. Ja näitä
vaihtoehtojakin on vähän helpotettu. Me käytiin tämä työpöytäjuttu. Tämähän ei ole muuttunut paljon, tämä on vaan taas yksinkertaistetumpi tässä. Sitten on tietenkin tämä pienoissovellukset. Niin, mä en ole nyt kirjoittanut sisälle, mutta mä sanoisin, että tämä on aivan turha ja typerin ominaisuus, mikä tähän on keksitty. Olisivat vain jättäneet tämän ihan kokonaan pois. Siis tämä on tismalleen sama kuin siinä Windows 10 on se tämä pienoissovellushomma. Tämä on niin turha ja tyhmä juttu kuin olla ja voi. Eli täältä vaan näkee uutisia, kartta-asioita, liikennetiedotteita tai urheilu-uutisia tai niitä Bing-uutisia tai tämän tyyppisiä. Tämä on ihan turha. Kai tässä nyt voi myös jotain tylysti sanottuna jotain pieniä tietoturvaongelmia tulla, koska tämähän niin kuin näyttää mainoksia ja voi ohjata sitten niitä tiettyjä käyttäjiä niihin haittaohjelmasivustoille. Niitä niin kuin näkyy sieltä Bingin täältä näin, jos menee näihin Bingin uutisiin. Ja tässä niin kuin esimerkiksi tämmönen ihan outo juttu. Tämmösiä ihan tyhmiä mainoksia, millä ei mitään järkeä. Semmosia sitten voi jotkut hyvin helposti eksyä. No, puhutaan tästä keskustelut-ominaisuudesta. Eli tämähän on Teams, mutta tää on niinku kuluttajille tarkoitettu Teams. Eli jos sulla on Outlook tai Hotmail tai joku näistä Microsoftin tileistä, niin saa tän Teamsi auki. Toki se on hienommaksi tehty. Tää on pyöristetyt reunat ja jotain integroituja ominaisuuksia, mutta huvittavaa on sitten, että tämä yrityspuolen sovellus, niin sun pitää se siltikin ladata, tämä työpöytäsovellus, että tässä ei niinku mitään järkeä, että miksi tämä on niinku, miksi ne ei vaan voinut niinku laittaa saman tien tähän koneeseen tätä niinku 11 laittaa sitä myös tätä yrityskäytöjuttua, eli pitäisi niinku sitten niinku uudelleen taas ladata. En ymmärrä. Ja huvittavaa on se, että sitä ei saa edes poistettua. Että tää on niinku osa tätä systeemiä. Mut siinä oli enimmäkseen näitä ominaisuuksia, mitä tässä on. Tietenkinhän täältä löytyy vielä näitä vanhoja asioita, niinku tää ohjauspöytä. Tähän vaan niinku päivitetymmät nää kuvakkeet, että tää ei oo niinku, tässä ei niinku mitään uutta tullut tähän näin. Ja tietenkin kun huomaa, niin moni näistä on vielä alkuperäiset kuvakkeet, että ne ei jaksanut edes päivittää tätäkään loppuun. Että tää on näitä vanhoja tietokoneominaisuuksia, mitkä on tuttuja Windows 10 ja Windows 7 ja XP:stä, että ne ei oo jaksautunut tai vaivautunut sitäkään päivittää tai työntää tänne asetukset palkkiin. Käydään sitten tätä asetukset-palkki-osioa vähän läpi. Eli tämä on nyt muuttunut tosi paljon siitä Windows 10. Nämä ominaisuudet on koetettu niin kuin lajitella näihin eri osioihin. Ja nämä on tosi epäselkeästi löydettävissä täältä. Että tämäkin vaatii taas ihmisiltä totuttelua, että mistä niin kuin löytää ominaisuuksia, niin kuin tämä näyttö tai muita näitä juttuja. Toki sitten tämä HDR on tänne tullut uutena asiana, että se on niinku paremmin optimoitu tähän Windows 11. Nämä muuthan on niinku melkein samoja kuin se Windows 10 ominaisuudet. Näitä on vaan näitä kuvakkeita päivitetty tälleen moderniksi ja lisäyty tänne. Tehty kivemman näköiseksi niin sanotusti. Tätä ei niinku, en niinku ymmärrä, mikä tässä pointtina on ollut, että tehdään tätä kautta. Toki Windows 10, tähän Windows 10 voi palata sitten ihan milloin vaan. Että tässä ei niinku minun tietääkseni pitäisi olla. Tässä kuitenkin on ehkä joku jonkunlainen rajoitus, että milloin voi palata. Että tätäkään ei voi niinku loputtomiin käyttää tätä Windows 11. Että omasta mielestä siihen kannattaa palata, jos ei tykkää tästä Windows 11
itse en ainakaan tykkää tästä. Tässä on aika paljon ongelmia minun mielestä, että just niinku tää muokattavuus ja asiat on hyvin piilossa ja sit niitä hyviä Windows 10 ominaisuuksia niinku niitä ei enää ole. Että niinku ymmärrän miksi ne piti poistaa. Se on todennäköisesti siinä on joku aikaraja milloin tähän Windows 10 ei voi enää palata, mutta se ei jostain syystä edes lue täällä. Mutta niin kuin näkyy, että tämä on, tämän näköinen tämä nyt sitten on. Sitten toki ne päätti tehdä tälleen vähän tyhmästi, että nämä tekstit on niin kuin hävitetty. Että täällä on esimerkiksi tämmöisiä kuvakkeina nämä kaikki asiat, mitä voi tehdä. Että mä en niin kuin ymmärrä, miksi ne ei voinut niin kuin pistää ihan tekstinä tai muuten vaan valita silleen, että se olisi niin kuin säilynyt ne asiat täällä. Samaa niin kuin tämä oikean klikkauksen kautta, että nämä, niin kuin nämä toiminnot on niin kuin muokattu tämmöiseksi kuvakkeiksi. Että sitten pitää opetella uusia asioita hyvin paljon tässä Windows 11. Niin kuin nämä kopioinnit ja leikkaukset ja nimeä uudelleen. Eihän niin kuin itse en ainakaan tätä tunnista. No, tämä jakamisnapin tunnistaa tai poistan näppäimen. Sitten tämä on myös tyhmää, että tämä näytä enemmän vaihtoehtoja. Eli tämä klassinen oikea klikkaus, niin tämä sitten aukeaa niin kuin yhden klikkauksen päästä. Miksi tämäkin piti tehdä näin hankalasti? Samaa tässä näin. Että se alkuperäinen oikea klikkaus tulee yhden niin kuin lisätoiminnon kautta. Ja tänne ei saa niin kuin mitenkään fiksusti edes niinku lisättyäkään mitään. Tai ehkä tulee jossain päivityksessä sekin toiminto tähän näin. Sitten tietenkin täällä näkyy nämä tehtäväpalkista piilotetut ominaisuudet, niin kuin tämä OneDrive, mikä kuuluu osaksi Windowsia. Se varmaan toimii hieman paremmin. Sitten tämä Windows Defender tai suojaus tai miksikä ne kutsuu ja Teams painike. Ja tietenkin näitä, mitä koneeseen on asennettu. Tästähän näkyy tietenkin, että mitkä sovellukset käyttää mikrofonia tai onko GPS tai paikannus päällä. Kielipalkki, ääni ja muita toimintoja. Ja sitten toki tässä on tämä ilmoitukset on vähän hienomman näköiset. Tämä on tämän tyyppinen tämä ilmoitukset, palkki. Toki tästä saa näitä pois tai kalenteriakin saa vähän nähtyä. Varmaan myös näkyy noin kalenteritiedot, että jos on vaikka jotain tapahtumia, niin se on integroitu siihen Hotmailin tietoihin. Mutta tämmönen tää enimmäkseen on. Ja tää nyt tulee tästä Alt-sarkain näppäimestä tulee tää, mitä työpöytäsovelluksia on auki. Tai tästä työpöytänäppäimestä. Että tältä tämä Windows 11 näyttää. Omasta mielestä mä en tykkää tästä lainkaan. Ja mä kyllä aion palata takaisin siihen Windows 10. Toki tähän jossain vaiheessa vaan pakko siirtyä, kun tämä Windows 10 tuki päättyy. Ja mä en usko, että ne jatkaa sitä. Että se on tässä valitettava totuus. Toki Microsoft saattaa tehdä aika jyrkkiä päivityksiä, että ne saisi ne asiakkaat siirtymään mukautettua heidän tahdon mukaan. Tai sitten se vaan jatkuu tämä linja tälleen, että tämän tyyppiseksi tämä jää tämä Windows 11. Mutta itse en tykkää tästä lainkaan, että aion palata takaisin siihen aikaisempaan versioon. Mutta mitä mieltä itse olet tästä Windows 11? Toki onhan täällä näitä muitakin hienoja ominaisuuksia, niin kuin nämä pelaamiset ja peliominaisuudet, se Android-sovelluskaupan pitäisi tulla jossain vaiheessa. Ei vielä tietoa, missä vaiheessa se on vielä jossain kehittäjävaiheessa siinä Insider-moodissa. Ja valitettavasti kaikki Android-sovellukset toimii sen Amazon-kaupan kautta. Eli tähän pitää asentaa Amazonin sovelluskauppa ja sitä kautta ladata kaikki ne Android-sovellukset. Ja ne tulee sitten sitä kautta näkyviin. Että
silleen. Tokihan tässä on sitten se Xboxin niitä ominaisuuksia, pelejä voi etänä kai pelata tai Game Passilla ladata kaikki ne tietokonepelit, mitä se antaa ladata. Toki nämä on maksullisia ominaisuuksia. Mutta kirjoita vaan kommenttia, että mitä mieltä olet Windows 11 ja niin voidaan vähän kuulla myös ihmistenkin palautetta tästä. Itse olen vaan sitä mieltä, että tämä on niinku enemmän tarkoitettu semmoiseen toimistotyöntekijän käyttöön, että ne sovellukset niinku tulee sen yrityssysteemin kautta niinku näkyviin. Ne on kaikki ne tietyt sovellukset, sieltä on hävitetty kaikki nämä tämmöiset niinku ei-työhön liittyvät sovellukset, ja ne on niinku automaattisesti kaikki nämä sovellukset silleen niin kuin näkyvillä, mitkä kuuluu siihen yritystoimintaan tai mitä se yritys haluaa ihmisten käyttävän. Että itse näkisin sen enemmän siihen tarkoitetuksi. Ja sitä vielä Microsoft ei ole onnistunut tekemään, että tämä olisi niin kuin hyvin yksinkertaistettu, että esimerkiksi sairaalan tai jonkun firman puolella, niin iso ongelmahan on se aina, että siellä on läjää niitä sovelluksia, ne on jossain listassa piilossa ja niitä ei tiedä missä ne on. Ehkä tässä Windows 11 ne onnistuu tekemään sen, että ne pystyisi korjata tämän ongelman. Toki tähänkään ei nyt enää niitä Windows 10 sovelluksia saa järkevästi, että ne toimisi jotenkin täällä tai ne olisi jotenkin näkyvissä. Että ne on niinku ainoastaan tätä kautta näkee niitä sovelluksia. Siksi mä en tykkää tästä. Ja tuun palaamaan siihen Windows 10. Mutta kirjoita omaa palautetta tähän minun YouTube-kanavan videoon, niin saa kuulla vähän teidänkin palautetta.